Suomessa asuu yli 30 000 lievästi tai vaikeasti kehitysvammaista ihmistä. Se tarkoittaa noin 5 henkilöä 100 suomalaista kohden. Suurin osa kehitysvammaisista tarvitsee muiden apua arkielämän haasteissa, esimerkiksi työn etsimisessä ja parisuhteen kiemuroissa. Mutta missä menee liiallisen holhouksen ja aiheellisen opastamisen raja? Näistä ja muista vammaisten arkielämän ajankohtaisista kysymyksistä keskustellaan nyt. Tämän ohjelman studiovieraina ovat Kynnys ry:n Tampereen aluejärjestön puheenjohtaja Sirpa Virtanen ja lievästi kehitysvammainen Pia Helminen. Ohjelmaa juontavat Outi Koivu ja Noora Laaksonen. Tervetuloa studioon. Tänään keskustelemme siitä, millaista on elää kehitysvammaisena nyky-Suomessa. Pia, milloin sä ymmärsit, että sä olet tavallaan erilainen, että sä olet kehitysvammainen? Mä en oikein osaa tuohon vastata sillä tavalla. Mä en ole koskaan sitä ajatellut, että mä olisin erilainen, koska mä en ole joutunut kohtaamaan semmoista tilannetta. Okei, toi on kiva kuulla, koska sitten helpostihan saattaisi tulla ulkopuolelta sitä painetta. Tietysti mä oon käynyt erityisalan koulu ihan erityispuolen peruskoulut ja kaikki, mutta et ei sitä ole tullut ajatelleeksi. Muistatko, miten sun vanhemmat kertoi sulle, että sä olet kehitysvammainen? Ei mitenkään. Itse asiassa mun vanhemmat ja sukulaiset kieltää sen, että mä en olisi. Miltä se susta tuntuu, että ne kieltää sen? No, se on heidän häpeys. Mutta se ei häiritse sua sinänsä. No, tehdään nyt alkuun näistä käsitteistä vähän selvää myös katsojille, niin Sirpa, mitä eroa on vammaisella ja kehitysvammaisella? Ei pitäisi olla mitään eroa, mutta tietysti sitten, että jos liikkuu niin kuin pyörätuoli on liikuntaesteinen, niin sitten ei välttämättä ole täällä ajatusmaailmassa sitä eroa, että tietysti se on jonkun asteen kehityshäiriö, mikä aiheuttaa kehitysvamman, että sehän on niin kuin sillä, että se on niin kuin aika usein synnynnäinen, että sehän ei tule niin kuin, että liikuntaesteisiä voi tulla tapaturmissa, onnettomuuksissa. Linkkeen onnettomuudethan nyt on suurimpia, mitkä nämä nuoret miehet tuovat monta kertaa pyörätuolin käyttäjiksi. Että se ero on varmasti tässä. Minkälaisia eri vamman asteita on kehitysvammaisilla? Luokitellaanko kehitysvammaisia eri tavalla? On vaikeasti kehitysvammaisia, on keskitason keskivaikeita kehitysvammaa, on lievää ja niin kuin hyvin lievää ja huomaamatonta kehitysvammaa. Et kyllä se luokitellaan niin sanotusti lääketieteellisesti, mutta en mä nyt tiedä. Jokainen on yhtä tärkeä kuitenkin. Muistatko sä, milloin sä olisit saanut joltain sitten, jos ei perheessä puhuttu, niin asiantuntijalta tai lääkäriltä jonkun selityksen, diagnoosin, jotain? Olisiko ollut puhetta? No onhan sitten tuossa silloin, kun mä siirryin tuohon asuntolaan. Mä asuin ensin ihan kunnan vuokra-asunnossa omillani ja tuollain mulla oli siinä tukihenkilö ja silloin sit siitä oli hänen kanssaan keskustelua ja enempää, mutta mä vaan totesin, että se mulla on aivan sama. Et ennemmin mä olen lievästi kehitysvammainen kuin tunnevammainen. No. Tosiaan asut tällain tuetusti, niin tarvitsetko sä joka päivä sun ohjaajan apua? En. Kuinka usein? Hyvin harvoin. Enemmänkin vaan kiva käydä juttelemassa siellä. Että ei tarvi mihinkään käytännön toimia sinänsä? No joskus sitten tietysti mä osaan niinku kyllä kaikki hoitaa, mutta sitten taas luonteeltani hyvin laiska tekemään mitään. Et laiska sitten siivoamaan ja tämmöistä, mutta tuo. Tietysti just jotain näitä lääkärin papereita ja tämmöisiä niiden ymmärtämisessä. No niissä on välillä tavallisellakin ihmisellä hyvin paljon ymmärretään, vaikka olisi minkäännäköistä kehitysvammaa. Se selkokielellä tehdyt kaikki virastoanomus ja lomakkeet olisivat hyvä asia melkein kaikille suomalaisille. Satakunnan sairaanhoitopiirissä on nyt päädytty siihen, että kaikki potilasohjeet on kirjoitettu selkokielelle.
No niin, sitten siitä ehkä sai vähän enemmän selkoa. Lääkärikieli on usein. Se on ihan kielellisesti ja termillisesti oikeaoppista selkokieltä, kun ne on kirjoitettu. Miten sitten, mitä sä luulet, että miten sun elämää kehitysvammaisuus rajoittaa, vai koetko, että se rajoittaa ollenkaan? Kyllähän se tietysti rajoittaa, että esimerkiksi en ole päässyt opiskelemaan aikoinaan niin sitä alaa, mihin olisin halunnut opiskella. Ja sitten on tämä työ, että mä haluaisin ihan tehdä niin kuin koko päivästä työtä ja tuommoista, mutta että on niin kuin paljon että sellaisia, mihin se rajoittaa sitten. Mikä se ala olisi ollut, se unelma-ala? Just meinasin samaa kysyä. Olisin halunnut opiskella eläinlääkäriksi. Mutta siihen aikaan, kun mä olin sen ikäinen, että olisi lukio ollut ajankohtaista, niin siis sehän oli täysin ennenkuulumatonta, että kehitysvammaiset menis lukioon. Ei, hehän, siis siitähän ei edes puhuttu. Oliko se sitten, että sinä teit sen päätöksen, että sinä et mene lukioon, vai sanoiko joku ulkopuolinen taho, että et sinä voi mennä? Siis siihen aikaan maailmassa ei päässyt erityiskouluun päästötodistuksella lukioon, eli mun olisi ollut ihan turha hakea. Niin, joo. Ja nyt on tosi paljon tämä koulutuskin mennyt eteenpäin, että kehitysvammaisia opiskelee ihan samoissa kouluissa vammattomien lasten kanssa, jopa ihan samoilla luokilla, mutta sä oot käynyt vielä tällaisen erityiskoulun, niin oliko se sun mielestä hyvä paikka käydä koulu? No joo, kyllä mä itse asiassa, no eihän sitä silloin koululaisena todellakaan koulusta tykännyt, mutta tällä jälkeenpäin ajatellen, niin se oli kyllä niin kuin siinä mielessä, mitä on nykyään katsonut, kukaan ei koskaan kiusannut ketään. Ja siellä oli muutenkin semmoinen hyvä, meillä oli kyllä iso koulu ja isot luokat ja ryhmät ja mutta todella mukava aikaa niin kuin tällä jälkeenpäin muistellen, mutta tietysti sitä silloin ei ajatellut. Näinhän se usein on, että aika kultaa vähän muistoja. Joo. Näin käy. Tosiaan tämä koulutuskin on yksi tämmöinen saavutettu etu, että varmaan voi laskea myös vammaisliikkeen ansioksi, joka sai Suomessa alkunsa jo 1970-luvulla. Ja tässä vuosikymmenten aikana on pikkuhiljaa vammaisten oikeuksia parannettu ja heidän ääneenpääsyä on turvattu. Mutta Sirpa, jos ajatellaan tällainen Suomea verrattuna muihin Euroopan maihin, niin onko Suomi kehitysvammaisten oikeuksien suhteen edelläkävijä vai kenties perässä laahaaja? Sekä että varmasti, koska eikä meidän tarvinnut mennä kuin länsinaapuriin, niin koko vammaisasia ja vammaisliike, esimerkiksi Ruotsissa, siellä on moni asia paremmin kuin meillä. Pystytkö niin, mainitsemaan jonkin asian? No, koulutus ja työ ja aina enemmän tietysti pyritään ja mulla on itselläkin vähän semmoinen henkilökohtainen mielipide, että samaan kouluun kaikkiin, samaan kouluun, samaan päiväkotiin ja samoihin oikeihin töihin ja kaikille oikeaa palkkaa työstä. No sitten tosiaan lakiin. Ja esimerkiksi henkilökohtainen apu, mikä on niin kuin monille tärkeä asia, mikä on vammaispalvelulain mukaan sitä subjektiivista oikeutta, niin Ruotsissahan se paljon olemme ottaneet oppia Ruotsista, että kuinka tämä malli siellä toimii. Miltä osin sitten Suomi on edelläkävijä? Jos sanotaan, että näissä tietyissä asioissa Ruotsi on edellä, niin onko joku, missä Suomi on taas Ruotsia edellä? Täytyy kyllä sanoa henkkohtaisesti, että en nyt osaa äkkiä vastata tähän. Mites tämä laitoshoito tai esimerkiksi just nämä, onko meillä riittävästi näitä tuettuja asumisyksiköitä ja tämä tämmöinen mahdollisuus itsenäiseen asumiseen, niin onko se Suomessa vähän niin kuin kuitenkin sitten jälkijunassa? Jälkijunassa sekin on. Ruotsissa on purettu kaikki isot laitokset. On se sitten mitä vammalaatua hyvänsä, niin ne on purettu sieltä. Että Suomessa vasta että yritetään. Niin, koska me olemme vielä sillä asenneasteella ja kysymys on nyt pitkälti myös ihan yhteiskunnan ja kaikkien muidenkin ihmisten asenteesta. Että jos se asenne tulee, että mennään tavalliseen päiväkotiin, tavalliseen kouluun, tavallisiin töihin, eletään tavallista elämää, asutaan omassa kodissa, eikä missään 60, 70, 100, 120 hengen laitoksessa tai palvelutalossa, mihinkä henkilökunta tulee suurin piirtein omilla avaimilla, ne voi kopsauttaa oveen
ja sitten tulee sisälle. Mm. Ei teistäkään kumpikaan varmaan anna kaikille teidän kaverille avaimia ja sitten ne voisi tulla teille koska vaan ne haluaisi. Mun asuntoni niin. Ei ainakaan tulisi. Joo. Että, ja tämä, että pois näistä, sehän on ihan kynnyksen yksi ideologia juuri tämä, että pois kaikki laitokset. Että en sitä kiellä, varmasti on sellaisia henkilöitä, mitkä eivät pärjää yksin asuessa eikä edes tuetussa asumisessa. Mutta suurimmalta osalta kuitenkin lähdettäisiin pois tästä laitosajattelusta, niin se olisi se lähtökohta. Meillä on esimerkiksi Satakunnassa tuo, mä en nyt voi mainita paikan nimeä, en voi tietyistä syistä vai mainita, mutta et Satakunnassa on tuo tämmöinen laitos. Asuminen, sitä on, se on ollut jo jonkun aikaa käytännössä, että sitä lakkautetaan. Sieltä on asukkaita siirretty tukiasumisiin ja sit tukiasuntoloihin, ohjattuihin, autettuihin ja tuettuihin asuntoloihin omien kykyjensä mukaisesti. Ja paljon on nyt Satakunnassa myös hankittu palvelusäätiön kautta asuntoja, niin että palvelusäätiö ostaa asunnot ja vuokraa sitten kehitysvammaiselle sen, ja siellä asut ihan omillas, olet ihan täysin itsenäisesti, mutta tuo tietysti on tukihenkilöä ja tällaista niillä, jotka sitä tarvitsee. Mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran kuulin tästä laitosasumisen lakkauttamisesta, mun ensimmäinen ajatus oli, että ei Herran Jumala, ei tuu mitään. Et on ihmisiä, jotka ei pärjää itsenäisesti, että ei kai niitä vaan heitteille jätetä. Mutta sitten kun mä rupesin perehtyä siihen enemmän, niin mä ajattelin, että ei, tämähän on ihan hyvä idea. Mutta kyllähän tätä heitteille, jos mietitään, mitä tapahtuu mielenterveyskuntoutujille. Kun näitä laitoksia purettiin, niin siinä voidaan kyllä melkein ainakin lainausmerkeissä puhua niin sanotusti heitteille jätöstä. Että, ehkä just että ei pitäisi lähteä niin kuin latvasta tyveen, vaan tyvestä latvaan. Että ensin tehdä kartoitukset ja selvitykset ja rakentaa asumiset ja asumismuodot. Ja sen jälkeen sitten ruveta hajauttaa ja purkamaan näitä, koska täytyyhän olla, jokaisella henkilöllä täytyy olla se paikka, mihinkä hän sitten sieltä laitoksesta menee, mikä lopetetaan tai puretaan, niin ja kaikki tukipalvelut, kaikki tukimuodot, henkilökohtainen avun ja kaikki muut asiat, niin pitäisi olla kunnossa. Niin sitten tämä voisi onnistua ja sitten se olisi hyvä yhtälö. Joo, kun mä tiedän semmoisiakin tapauksia, että on ihminen laitettu tuettuun asumiseen tuonne ulkopuolelle ihan kunnan tai kaupungin vuokra-asuntoon ja asunut siellä muutaman kuukauden ja vasta sitten ruvettu taustatukihenkilöitä järjestämään, niin sitten onkin bumerangina joutunut palaamaan takaisin asuntolaikoon jo siinä ajassa, kun byrokratiarattaat on hyvin hitaat, niin on sitten tullut jo ongelmia niin paljon, että ei enää pärjää itsenäisesti. Niin. Ei kuulosta kovinkaan inhimilliseltä. Ei, mutta se on tämä byrokratia. Ei se, kyllähän niinku, ainakin mitä mulla on omasta kokemusta, meidän asuntolahoitajat, kaikki on äärettömän, niin kuin, he pyrkii siihen kaikin tavoin, että ensin on perusasiat kunnossa ennen kuin ruvetaan miettimään ulkopuolelle muuttamista. Et kyllähän mä kun ensimmäisen kerran puhuin, että mä haluaisin itsenäiseen asumiseen, niin meillä ensimmäinen vastaus oli, että no ei mitään, puolen vuoden koeaika, miten pärjää tässä itsenäisesti. Mutta he on kuitenkin tässä, että ei he niinku edes lähtenyt ajattelemaan sitä ennen kuin he todellakin niinku kattoo tällä. Vuodenvaihteen jälkeen olen siirtymässä sillä, että saan palvelusäätiöltä asunnon itselleni vuokralle ja pääsen takaisin kotipaikkakunnalleni. No niin, onneksi olkoon. Niin, sekään ei ole itsestään selvä. Kotipaikkakuntalaki ei ole kauan vielä ollut. Se ei ollut todellakaan mukaan kohdallani itsestään niin. Selvä, mutta mä olen sitten taas luonteeltani semmoinen, että mä saan jotain päähän. Jos mä tiedän, että mä oon oikeassa ja mulla on siihen oikeus, niin mä en myöskään anna periksi. Mutta kaikilla ei ole tätä kykyä eikä tahtoa. Niin, ei ole yhtä rohkeita tuomaan itsensä ja ilmaista itsensä niin selvästi. Ja eikä välttämättä kykyäkään, että jos vammanaste on Joo, voi olla ja erilaisia aistia näkee, ei kuule tai muuta tällaista, niin se on jo iso,
iso este sille, että pystyisi sitten paljon puhumaan. On tästä me itse ry:n puolelta huomannut, että on ihmisiä, meitä on myös niitä, joilla on kyky siihen, ja että pystyisi siihen, mutta ei vaan kerta kaikkiaan uskalla. Ja sitten kuitenkin niin kuin, mä oon itse silleen sitten taas, itse silleen, mä tiedän, että mä pärjään aina, mutta koska kaikki muut ei välttämättä pärjää, niin mä oon sitten omalta osiltani paljon tuolla Porin Satakunnan päässä puolesta puhunut muiden puolesta ihan myös julkisesti ja olen niin kuin myös kehitysvammaisia ystävieni auttanut ja tukenut ja myös heidän oikeuksia niin sanotusti peräänkuuluttanut ympäri Suomea täällä. Ja sillä mä just me itse ry:n toimintaan lähdin, että mä saan niin kuin pitää kaikkien kehitysvammaisten ihmisten oikeuksista puolta. Joo, se ei ole mitenkään helppoa monen puhua ja pitää omia oikeuksiaan esillä ja puhua ääneen niistä. Ja se ei ole aina itse asiassa vammattomillakaan helppoa ottaa vaikeita asioita keskusteluun. Ja siitä me itse asiassa päästäänkin meidän inserttiin, jossa me käydään katsomassa, miksi kehitysvammaisten seksuaalisuudesta on vaikea puhua. Sä voit niinku vilkaistakin kameran. Tämä nyt ihan kyllä oikeasti käymään niin, niin vaikeaksi. Tämä aihe on ihan älyttömän vaikea jotenkin. Musta tuntuu, että niinku, siis kehitysvammaisten seksuaalisuudesta ei vaan saa niinku asiantuntijoita puhua. Eikö sullakin ollut ihan just vastikään joku juttu? No siis mulla oli kesällä semmoinen keissi, että mä yritin tehdä kehitysvammaisten seksuaalisuudesta lehtijuttua. Mä lähetin pyynnöstä sen jutun luettavaksi niille ammattilaisille ja sitten mä sain puhelun, jossa toisessa päässä huudettiin luuriin, että et sä voi näin kirjoittaa. Oikeasti. Vaikka kaikki, mitä mä kirjoitin, oli ihan täyttä faktaa. Tällä alalla selkeästi on jotain tabuja, että ne ei halua keskustella niinku niistä ulospäin kenenkään, varsinkaan toimittajien kanssa. Joo, mennään kysy näin. Vähän niitä syitä sitten. Joo, joo, mennään näin. Kato, moro. Sait sä senkin? No sain, joo, mutta että ei se nyt kyllä anna meille mitään haastattelua, että se puhelinhaastattelu ei tule. Mikä siinä sitten oli? Miksi se? No ilmeisesti se on vaan jotenkin, niinku, että tämä niinku toimittajille puhuminen on tosi vaikeata. Miten sä sitten itse ei halua? No, kun siinä on joku... Tärkeätä asiaa kyllä. No joo, mutta kun se puhuu jostain, että tavallaan että niilläkin kiertää sitten alalla vähän tämmöinen huhu tai ajatus siitä, että toimittajat vääristelee tosi paljon sitä infoa, mitä niin kuin nämä antaa siitä. Ja sitten se oli niin kuin tosi varovaisen kuulona, että... Olisiko meidän yrittää saada vielä jotakin? Lähdetään tekemään kallupia. No kyllä meidän, no ei, mutta kyllä meidän pitää jotain. Onko kehitysvammaisella oikeus normaaliin seksielämään? On. Toki. He ovat ihan yhtä tärkeitä ihmisiä kuin me kaikki muutkin ja heillä on yhtä lailla nämä omat halunsa. No minusta on, koska eihän se ole heidän oma valinta, että he on kehitysvammaisia. Toki. Siis miksei? Siis en mä voi tähän mitään sen kummempaa sanoa. Mun mielestä ne on ihan yhtä lailla ihmisiä kuin kaikki muutkin. Että ei niitä pitäisi kohdella eri tavalla sen takia, että niillä on joku vamma. On se sitten synnynnäinen tai myöhemmin tullut. Pitäisikö sun mielestä yhteiskunnassa käydä enemmän keskustelua tästä aiheesta? No pitäis, koska no, se on aika vaiettu ja silleen, että se niinku, ehkä sen takia ihmiset just ajattelee, että se ei ole niinku, oikeutettua tai näin, koska siitä ei kukaan puhu mitään. Kyllä, ehdottomasti. Ne on sellaisia asioita, jotka täytyy tuoda päivänvaloon ja asiat ei korjaannu muuten, jos ne on tuo piilossa ja selän takana ja siellä kuhissaan, niin ne täytyy saada esille. Okei, no niin. No mut hei, kiva. Kiitti, moi. Tiiäks, mä sain meille haastateltua. Monien yritysten jälkeen saimme kameran eteen kehitysvammaisten tukiliiton kouluttajan Pia Henttosen. Henttosen kokemukset vastaavat omiamme. Hänen mukaansa keskustelua ei juuri käydä edes alan sisällä. Ei kuule keskustella. Se riippuu ihan siitä, ketä siellä on töissä, että kuinka ne näkee sitten sen, että mikä on tärkeää. Mm. Kehitysvammaisten hoito, se oli alun perin kirkon hoitamista, joka selittää osan, ja sitten se meni terveydenhoidon piikkiin, jossa kaikkea havainnoitiin. Ja seksuaalisuus nyt ei vaan kuulunut potilaille.
Ne on vaan niin vaikeita aiheita, jotka punastuttaa ja niistä ei totuttu puhumaan. Jos on lievästi kehitysvammainen ihminen, niin se seksuaalikasvatus on niin kuin samanlaista kuin kaikkien muidenkin saama, koska he liikkuvat siellä, missä kaikki muutkin, ja heillä on seksisuhteita. Ja suuri osa siitä on semmoista sosiaalisuuteen ja itsetuntoon kasvattamista, eli sitä, että miten ollaan suhteessa toisiin, mitä saa tehdä suhteesta toisiin, miten kysytään lupa. Ja sitten toinen puoli siitä on se, että miten minä voin määrittää, miten minua kosketaan ja miten minä kerron, miten minä haluan itseäni koskettavan ja kelle minä voin kertoa, jos minua kosketaan väärin. Se informaatio pitää tulla miksi monella tavalla, että niin kuin ei riitä pelkkä puhe, vaan sen puheen tukena pitää olla kuvat ja sitten ehkä pitää tehdä sellainen niin kuin, miten toimin -lista. Miten toimin esimerkiksi itsetyydytyksen aikana. Meillä ei ole itsetyydytys- tai seksiavustaja, niin kuin on tuolla Lahden toisella puolella, siis Tanskassa, Hollannissa. Yhtenä aika hyvänä seksuaalikasvatusmateriaalina toimii kyllä nämä meidän suomalaiset sarjat, mitä näitä nyt nykyään menee, Kotikatua ja tällaisia. Kehitysvammaiset ihmiset ottaa aika paljon mallia seksuaalisuuteen ja seksuaalisen käyttäytymiseen niistä. Odota nyt! Jaahi! Hei Roosa, mulla on ollut ikävä sua. Roosa oli hyvä hahmo, se toi niinku tavallaan se erilaisuuden kaikkien käsille. Se oli hirveän hyvä ja ne toimii niinku verrattomana tämmöisenä niinku asenteiden poistajana. Joo. Ja niinku jos se kootaan oikein, niin se niinku toimii tosi hyvin. Vaikka meillä on hyvä niin kuin tietyllä lailla hyvä. Me turvataan vammaisille ihmisille niin kuin peruselämän edellytykset, niin me ei kuitenkaan sivistysvaltiona niin kuin turvata tämmöisiä niin kuin hyvin oleellisia juttuja, mitä me taas niin kuin tavallisena ihmisenä pidämme niin kuin luonnollisina. Ei ole vaan kysymys siitä, että annetaan kaikille vapaus, vaan se, että se vapauden estoina on niin kuin kehitysvammaisten ihmisten elämään saneneet niin monet muut ihmiset, jotka kokee, että aikuisestakin kehitysvammaisesta pitää olla vastuussa ja se ei tiedä, mitä se tekee. Enkä mä oikeasti ole koskaan Emmiä rakastanut. Mä rakastin sua. Miksi sä jätit mut? Koska kaikki käski. Ketkä muka? Mun tukihenkilö, isä ja äiti. Ne sano, kun kerta menit Emmin kanssa kihloihin, niin sit pysyt sen kanssa. Mitä teille jäi käteen tuosta Henttosen kanssa käydystä keskustelusta? Musta ainakin tuntuu, että välttämättä edes alan sisällä ei ole ihan semmoista niin kuin selkeää käsitystä siitä, miten näistä asioista pitäisi keskustella. Niin, tai kyllähän nuo ammattilaiset tietää, että miten niin kuin aiheesta pitäisi opettaa ja miten sitten pitäisi keskustella kehitysvammaisten kanssa, mutta sitten sinne julkisuuteen ei oikein löydy sanoja, mitä voisi käyttää. Ja toisaalta voi ajatella myös niinkin, että tämä meidän yhteiskunta on nykypäivänä niin yliseksuaalisoitunut, että toisaalta voidaan ajatella, että pitäisikö meidän mediassa suojella näitä kehitysvammaisia kaikilta siltä seksiltä, mitä tuolla eri viestintävälineistä tihkuu. Tuossa siis Entonenhan mainitti myös siitä, että tässä on niinku just sitä vähän niinku vanhemmilta ylisuojelevaisuutta ja sekä niitä hoitohenkilökunnalta. Eli nouseeko tässä loppujen lopuksi vaan sitten se kysymys, jäljellä se kysymys, että miten pitkälle kehitysvammaisia pitäisi suojella? Äsken nähden pätkän perusteella lienee selvää, että kehitysvammaisten seksuaalisuudesta on hyvin vaikea puhua, niin onko teillä vastaavia kokemuksia? No, tuohon on vähän vaikea vastata. Me koulussa nyt saatiin semmoinen pieni pikainen, meidän luokka sai pienen pikaisen seksuaalivalistuksen, mikä kuuluu ihan opetussuunnitelmaan, mutta se oli hyvin... Siitä ei oikeastaan jäänyt käteen yhtään mitään. Minkä takia siitä ei jäänyt mitään käteen? Tiesitkö sä ne asiat jo valmiiksi vai? Ei, siis siinä vaan nyt ilmoitettiin, yksi lähinnä just kerrottiin, että niin kuin naisten kuukautisten alkamisista ja ihmisen kehitysvaiheesta. Ja se oli nyt juuri aika paljon oltiin tota linjaa ja tietysti kerrottiin myös, että mistä lapset saa alkunsa ja miten ja tällaiset, mutta et mitä niinku, esimerkiksi mitä, siis
mikä oli niin kuin äärettömän naurettavaa mun mielestä koulumaailmassa yläasteella, ei puhuttu minkään valtakunnan ehkäisystä. Ei mitään, ei puhuttu niin kuin mitenkään sukupuoliasioista, mitenkään. Tuntuuko susta, että oli semmoinen oletus, että eihän kehitysvammaiset harrasta seksiä? Joo, niin ei nimenomaan, nimenomaan juuri sitä, että eihän ne tarvii sitä, että niin. Mitä ne tekee sillä tiedolla. Niin. Ei puhuttu ihan, niin kuin, ei edes e-pillereistä, ei mistään, mitkä niin kuin, ettei niin kuin. Ja esimerkiksi mä muistan, kun mulla alkoi kuukautiset, niin hän mulla ollut kukaan etukäteen mitään edes puhunut niistä sellaisista asioista. No varmaan aika järkytys kyllä. No kyllä kieltämättä mä olin niin kuin, että mitä tää on. Ja mulla oli silloinen peruskouluopettaja, aivan ihana ihminen, ei mitään. Hän otti mut kahden kesken keskusteluun, juteltiin ja hän kertoi asioita enemmän. Ja aivan ihana opettaja, muistan hänet ikuisesti. Siitäkin järkytyksestä päästiin kyllä hyvin. Mä voin kertoa yhden esimerkin. Hän on nyt noin 30-vuotias. Silloin hän oli yläasteella, eli siitä on muutamia vuosia aikaa. Oli terveystiedon tunti ja siellä puhuttiin seksuaaliasioista ja sitten jaettiin kondomeita, niin siellä opettaja sanoi sitten hänen kohdallaan, että sinä et tätä tarvitsekaan. Niin sen takia tietysti ei puhuta ehkäisystä eikä muustakaan, koska ollaan sitä mieltä, että vammaisella ei ole seksielämää eikä, eikä lapsia eikä muita, mutta mun mielestä se oli ammatti-ihmiseltä kyllä aika. Kas kun ei pistänyt luokasta ulos siksi niin. Aikaa, kun muut harjoittelevat. Joo, että hän ei sentäs ihan vapaatuntia saanut siitä, niin kuin hän monta kertaa sai liikunnasta, mitä ollaan pohdittu jälkeenpäin, että ei sekään ole oikein, että ei tässä ole niin kuin mitään vapautuksia eikä erityisasemaa. Kutkaan vammaiset haluamme, vaan haluamme niitä tietynlaisia tukitoimia, millä me elämme tässä yhteiskunnassa, niin kuin kaikki muutkin yhteiskunnan jäsenet. Että emme halua olla mitään erityistä, vaikka meidän kohdalla puhutaan erityistoimenpiteistä ja erityisavustuksista ja sitä ja erityistätä ja erityiskoulua ja erityisliikuntaa ja näin ja näin ja näin edelleen, mutta sehän ei ole se, mihinkä kukaan pyrkii. Mä oon taas ajatellut tästä sanasta erityinen, että tuo. Et kun monestihan vanhemmat sanoo pienille lapsille, että sä olet äidille oikein erityinen ja erityisen tärkeä ja tämmönen, niin mä oon ajatellut jotenkin, että ehkä se on myös positiivista jossain mielessä. Että näin mä oon itse ainakin niin kuin itsepä pyrkinyt ajattelemaan. Et mulla on oikeastaan ihan sama, mitä muut ajattelee. Mä tiedän, mitä mä olen ja mitä mä tunnen ja koen ja se riittää mulle, mutta sitten taas mua suututtaa suunnattomasti se niinku muiden puolesta, että miten niinku voidaan ihmisiä kohdella täysin erilaisina ja jotenkin niin, että ei olisi oikeuksia ihan semmoisiin normaaleihin asioihin, mitä muilla on. Eli onko todella niin, että tämän päivän Suomessa niin esimerkiksi vammaisten oikeus rakkauselämään ei toteudu? Ei toteudu. Esimerkiksi jos vaikka asuisit palvelutalossa ja jostain syystä tarvitsisit vaikka apua siinä tilanteessa partnerissa kanssa, niin sitä ei tule kukaan antamaan. Henkilökunta sanoo, että ei kuulu heidän tehtäviin. Ja silloinhan se on niin kuin ikään kuin asian pois sulkemista. No voiko kehitysvammainen perustaa perheen, kuten kuka tahansa muukin? Siis periaatteessahan voi, ja siihen on teoriassa oikeus, mutta käytännössä ei todellakaan ole. Mulla on itselläni 16-vuotias poika, ja kun mä tulin raskaaksi, niin ihan ensimmäinen reaktio mun vanhemmiltani oli, että joo, ehdottomasti ei mitään muuta vaihtoehtoa kuin abortti. Sama oli myöskin mun silloisen, mä asuin silloin ryhmäkodissa. Sama reaktio oli sieltä, juu, ei mitään muuta kuin abortti, muita vaihtoehtoja ei ole. Ja ihan sama sain lääkäriltä, kaikilta sosiaalitoimesta, ihan joka puolelta. Mä sanoin, että voitte muuten sit tasan uskoa, että minä en aborttia tee, enkä myöskään tehnyt. Mä
pidin pääni ja taistelin. No seuraavaksi, että joo, ei mitään, että tuo adoptio. Mä just voitte muuten olla aivan varmoja, että ei tuu kuulonkaan. Että ei tuu kuulonkaan. Ja taistelin ja taistelin ja lopulta tulin huomanneeksi, että jo, mulla ei ole kuin kaksi vaihtoehtoa. Että joko mennä puolitiehen vastaan, taikka sit mun lapseni viedään huostaan täysin bentovieraaseen paikkaan, mistä ei mulla ole mitään tietoa. No, ei mitään. Tämänhetkinen tilanne on se, että mun poikani asuu mun äitini kanssa. Mä näen poikaani hyvin säännöllisesti. Saan tavata ihan milloin vaan. Hän kutsuu mua äidiksi ja hän on useasti ollut viikonloppuja ja loma-aikoja mun luona ja on ihan, ja ihan on niin kuin äiti-poikasuhde täysin kunnossa ja juuri oltiin kesällä laivalla hänen kanssaan ja äidin kanssa sit yhteistyössä kyllä aika paljon puhutaan. Meidän päätoiminen huoltajuushan on meidän äidillä, koska mä hänelle annoin huoltajuuden hänelle ja tuo. Niin se oli se vaihtoehto sille, että antaa ventovieraalle huoltajuuden. Kyllä. Että ei ollut vaihtoehto, että sä saisit itse täyden huoltajuuden. Ei, koska eihän kehitysvammaisella ole oikeus olla äiti. Mm. Tämä on niin kuin sosiaalitoimen kanta. Miten sun äiti suhtautui siihen, että hän sai tavallaan taas lapsen? No itse asiassa meidän äiti itse mulle silloin synnytyksen, mä muistan sen ikuisesti, kun poika syntyi, niin puoli tuntia sen jälkeen, kun mä olin tullut synnytyshuoneesta ulos, niin meidän äiti soitti, että mä oon hankkinut sit muuten hoitopöydän. Mä oot, okei, mitä me sillä? Koska siinä vaiheessa vielä oli, että poika lähtee suoraan sieltä adoptioperheeseen. Ja meidän äiti sanoi, että joo, ei mitään, että sä tulet pojan kanssa kotiin. Olipa ihana käänne. Joo, ja mä olin vaan, että luojalle kiitos. Että luojalle kiitos. Ja ihan meidän äiti sanoi, että hoidat poikaa kotona tässä näin. Ihan niin kuin hoitasit muuallakin, että hän on tässä apuna ja tukena. Ja näin se on ollut. Et huoltajuus on mun äidillä, mutta kyllä me paljon äidin kanssa yhteisymmärryksessä neuvotellaan. Ja aina kun mä oon äitini luona viikonloput, niin kyllä se menee aina niin, että silloin meidän äiti jää sivuun ja hän on sit vaan mummu. Hän keskittyy olemaan vain se herttainen, hemmotteleva mummu. Ja mun poika kysyy ihan multa kaikki luvat, että saanko mennä kaverin luo, saanko tehdä sitä, saanko valvoa pidempään. Ja että on aina ollut hyvin semmoinen. Kuulostaa aika täydelliseltä ratkaisulta tässä tilanteessa, mitä on mahdollisuuksia ollut. Tämä on ollut mun kohdalla näin ihanasti mennyt, mutta valitettavasti tilanne ei ole muiden kohdalla näin. Et esimerkiksi juuri tällä hetkellä lähipiirissä on sellainen tilanne, että sosiaalitoimi on päättänyt alle vuoden ikäisen lapsen ottaa hyvin lievästi kehitysvammaiselta äidiltä pois. Lapsi on ollut synnytysosastolta lähtien, on ollut äidillään. Sillä ei ole ikinä ollut puutetta, ei ruuasta, ei puhtaista vaatteista, ei mistään. Sitä on hoidettu täysin niin kuin lasta kuuluu hoitaa. Ja tällä äidillä on mahdollisuus saada tukea ja apua lapsenhoitoon ja perheasioihin. Mutta sosiaalitoimipa on päättänyt, että koska lapsen isä istuu vankilassa, niin on saatu päähänsä, että se ei ole sopivaa, eikä myöskään se, että äiti on lievästi kehitysvammainen, että ei voi olla lievästi kehitysvammaisella lasta. Mutta tämähän nyt ei pidä todellakaan paikkaansa. Mun mielestä on hirveän järkyttävää, että lievästi kehitysvammainen äiti, joka hoitaa lapsensa moitteettomasti ja lapselle mitään hätää, niin otetaan pois. Ja se on nyt päätetty ottaa 3 päivää ennen joulua. Mikä on mun mielestä äärettömän. Siis
järkyttävää. Kun miettii tätä Suomen maata, täällähän on pilvin pimein nuoria pariskuntia, joilla on pieniä vauvoja, on narkkareita, juoppoja, lapset heitteillä tuolla. Noi sosiaalitoimi ei tee yhtään mitään. Mm-hmm. Niin mä en ymmärrä, että miten ihmeessä voi olla niinku tällä, että joku narkkaripariskunta saa pitää lapsensa, jotka niinku, joiden lapset on täysin heitteillä. Ja sitten tällainen lapsi, milloin perusedellytykset kohdallaan, mutta äiti vaan sattuu olemaan lievästi kehitysvammainen, niin hältä otetaan lapsi pois. Miten sun seurustelusuhteisiin on sit suhtauduttu? Et jos sulla tämän vauvan kanssa kävi kuitenkin näin hyvin, niin mitäs sit seurustelusuhteet? Hyvin kriittisesti. Et kaikilta tahoilta? No ei vanhempi. Ei mun äiti eikä mun omaiset ei koskaan. Ei niinku mitään, että ei mitään enempiä. Että mä kotoa olen, mua on kotona pidetty täysin niinku ketä tahansa. Mä olen ollut täysin kuka tahansa muukin. Lapsi, niin. Ja mua ei ole niinku mistään jätetty paitsi, että mulla on siinä mielessä äärettömän ihana mummu ja äiti ja pappa, joka on nyt edes mennyt. Mut et, mua ei koskaan, ei ole kohdeltu koskaan mitenkään erilaisena. Et on saanut olla ihan kaikessa mukana. Okay. Mutta koulussa opettajat sanoo ihan suoraan, että kehitysvammaisella ei ole oikeutta seurustella. Ei ole oikeutta edes rakastaa. Se on aika kovaa sanottu. Joo, millä sä tunteita sestät. Mm-hmm. Mutettua. Ja sitä oli niinku myös tässä mun edellisessä asuntolassa oli aivan sama meininki. Oliko siellä seurustelu kielletty sitten ihan täysin? Seurustelu ei ollut, mutta niin kuin sun poikaystävän tapaaminen kahden kesken oli estettyä. Niin just. Et ei saanut tavata kahden kesken. Et hän sai tulla kyllä siellä käymään, mutta siinä piti olla aina hoitajan läsnä. Mitä mieltä sä olet, Sirpa, tästä, että monessa asuntolassa edelleen kielletään seurustelu? Joo, monissa suljetaan ulko-ovet kello 22, mikä tarkoittaa, että sen jälkeen ei saa olla vieraita. Onko se oikein tai mikä? Ei tietenkään, se oli oikein. Miksi niin tehdään? Miksi? Se on erittäin hyvä kysymys. Kaikki isolla kirjaimilla voi kysyä kyllä suoraan kaikilta, että miksi. Ei ole kuin vaan olemassa se kysymys miksi, mutta ei ole, siihen ei ole vastausta. Tai sitä ei ole ainakaan kerrottu. Tai se asennehan tässä on kuitenkin niin myös pitkälti se, mistä edelleenkin puhutaan. Missä on tässä koko ajan olemme puhuneet siitä, niin puhumme siitä edelleenkin. Eli vammaisella ei ole oikeutta työtä, opiskelua, seurustelua, avioliittoa, lapsia. Jostain syystä tämä on kauhean vaikea niin, asia. Tämä on semmoinen yhtälö, että kaikki nämä asiat, mitkä on niin sanotusti normaaleilla ihmisellä aivan normaalia kulkua, että ollaan lapsia, ollaan päiväkodissa, mennään kouluun, valmistutaan, seurustellaan, mennään naimisiin, perustetaan perhe, ostetaan oma asunto, niin vammaisten kohdalla tähän tuleekin sitten joku ihme suuri mysteerio eteen, ja se on, sillä ei ole merkitystä, että mikä se vamma on. Se on ihan yhtä samanlaista kaikki, on sitten liikuntaesteinen tai aistivammainen, et näe tai et kuule tai olet kehitysvammainen, niin kaikki kokee tämän saman asian. Et se ei jotenkin yhteiskunnan taholta ole hyväksyttävä asia. Mm. Ehkä ja vähän niin kuin, että pistettä, sitä ei sitten kauheasti sen jälkeen keskustella. Niin, ehkä siinä on osittain se, että ihmiset ei vaan tiedä ja sitten ne ajattelee, että siinä on jotain outoa, vaikka ihan samalla tavalla niin kuin on tunteita. Mm. Et mun mielestä tavallaan aika yksi hyvä on tämä Toisenlaiset Friendit-dokumenttisarja, joka telkkarissa on näytetty, josta nyt parhaalla itse asiassa kuvataan jo kolmatta tuotantokautta. Niin mun mielestä ainakin jotain voi kertoa ehkä se, että sitä tosiaan on näin monta kautta jo tehty, niin kyllä ihmisiä selkeästi kiinnostaa tämä. Niin mitä te luulette, että voiko tämmöinen dokumenttisarja, kun se esittelee kehitysvammaisten elämää heidän niin kuin itsensä kertomana, niin voiko se tuoda jotakin lisää tähän keskusteluun? Ehkä joskus jonain päivänä. Pitäisikö median enemmän nostaa keskustelua kehitysvammaisten oikeuksista? Kaikkien vammaisten oikeuksista. Pitäisi, mutta ehdottomasti niin, että siellä on myös kehitysvammaiset ja vammaiset niin kuin kaikki itse mukana puhumassa omasta elämästään, koska kuka muu
sitä elämää tietää ja sitä maailmaa, mitä se on elää täällä, niin kuin tässä yhteiskunnassa kehitysvammaisena. Esimerkiksi tähän just tähän avioliittoon palatakseni, kun mä menin naimisiin mun miehen kanssa. Mulla on molemmat olla kehitysvammaisia. Hänellä on keskivaikea kehitysvamma ja mulla lievä kehitysvamma. Niin ensimmäinen reaktio oli, että ei se ole mahdollista. Miksei? Siihen meillä ei vastattu. Mutta te kuitenkin pääsitte naimisiin. Miten se järjestyy? Se, että tämä asuntola, missä mä nyt asun, on asunut 11 vai 12 vuotta, 11 vuotta varmaan. Niin meillä on siellä oli henkilökunnan jäsenenä semmoinen eräs naisihminen, joka... Kun me päädyttiin ratkaisuun, että me menemme Berliinissä naimisiin. Ja hän mitään vastaan mukisematta, hän rupesi selvittelemään paperisotaa, kun siinä on, että kun Suomesta lähdet ulkomaille ja menet siellä naimisiin, niin että millä kirkolla, millä papilla on oikeus vihkiä. Ja sielläpä tulikin vastaan, että siis miten niin kehitysvammaiset vihittäisi. Mutta kyllä se järjestyi. Meillä oli pienet kauniit häät Berliinissä Suomen Saksan suomalaisessa seurakunnassa ja hyvin lämpimät. Tosin meillä on nyt on avioero tulossa muiden tahojen järjestämänä painostamana. Et mä en halua nyt enempää yksityiskohtaisesti siitä sanoa, että siinä on hyvin paljon isoja asioita, mutta et kuitenkin ulkopuolisten ihmisten aikaan saamana ja painostamana on tulossa avioero. Se on hyvin ikävä kyllä kuulla. Mutta jos ei tosiaan mennä siihen enempää, vaan puhutaan just positiivista oikeuksista mennä naimisiin, niin tämä on ymmärtänyt, että me itse ry teki tässä 5 vuotta sitten kannanoton oikeudesta vanhemmuuteen ja parisuhteeseen, mikä on tosi hieno sinänsä, että tehdään kannanotto, mutta toisaalta tuntuu hassulta, että miksi tarvitaan kannanotto, että miksei tämä asia voi olla itsestään selvä, että on oikeus vanhemmuuteen. Ja sitten tosiaan, kun tässä on tämäkin, että kaikki vammat ei periydy, ja sitten kuitenkin suositellaan pakkosterilisaatiota, ei kerrota ehkäisystä, tai sitten jos kerrotaankin, niin epämääräisesti. Mm. Niin miksi näin toimitaan? Hyvä kysymys. Ennakkoluulo ja tietämättömyyttä on myöskin. Ja esimerkiksi tästä pakkosterilisaatiosta vielä sen verran, että se todellakin on pakkosterilisaatio. Joillekin sanotaan, että sulle tehdään sterilisaatio. Ja mullekin, niin kuin, siis mullekin pakotettiin tämä synnytyksen yhteydessä, päätettiin minun puolestani, että näin toimitaan. Sulle ei kerrottu etukäteen siitä mitään? Ei, mulle kerrottiin vasta jälkeenpäin. Niin, että sä et voi sä et voinut itse vaikuttaa siihen mitään, että se oli jo tehty siinä kohtaa. Joo, se oli tehty jo. Eli lisää lapsia ei ole tulossa? Ei. Mutta enpä mä välttämättä niitä oikeastaan haluakaan. Niin, mutta silti sun olisi pitänyt saada se asia päättää itse. Niin kuin kaikki muutkin naiset päättävät. Joo, kyllä mä siitä niinku silloin kovasti niinku kritisoin sitä ja sanoin, että niinku, et tää on mun mielestä niinku vapauden riistoa, tää on ihmisoikeuksien loukkaamista ja muuta vastaavaa. Tosin ottaen huomioon, mä olin alaikäinen, kun lapsi syntyi. Mutta silti ei kenellekään tavalliselle alaikäiselle silti tehtäisi. Joo, ei alaikäisyys ole mikään, ei se ole mikään kriteeri siihen asiaan. Niin. Kuitenkin perustuslakikin kieltää vammaisten syrjinnän ja se on tullut voimaan vuonna 2000, niin tuntuu jotenkin uskomaan. No tämä perustuslaki nyt on, mitä on, mä voin sanoa, että tuo lain henki on hyvä. Mm. Paljon hyviä asioita päätetään meidän eduksemme, mutta kun ne asiat ei käytännössä toteudu. Että ne on vaan kauniita sanoja paperilla. Joo. Mm. Mä oon sanonut niin kuin kaikille, että mitä ihmettä me tehdään jollain perustuslailla, mitä ei kuitenkaan noudateta. Mitä ihmettä me tehdään paperilla, missä on kauheasti korulauseita ja kauniita sanoja ja hienoja ajatuksia, kun kukaan ei niitä noudata. Ajatellaan, miten kulttuuri on muuttunut, että muinoin nämä
atsteekit, intiaanit, niin piti vammaisia auringon takaa tulevina opettajina, jotka toimii ikään kuin peileinä tavallisille muille vammattomille ihmisille, opettaa hyväksymään erilaisuutta, kohtaamaan erilaisuutta, ja he teki jopa patsaita näille. Niin miten on sitten mentykin tähän, että ei haluta oppia erilaisuutta kohtaamaan ja hyväksymään? Että niin. Oletko kohdannut paljon syrjintää ihan valtaväestön osalta? No en oikeastaan paljon, mutta tietysti joitakin asioita on tullut vastaan. On niin kuin, että ei voi sanoa, että mun elämäni olisi ollut aina helppoa. Mutta kyllä sitä on tullut niin kuin sitäkin syrjintää ja tällaista. Mutta mä oon luonteeltani aika vahva siinä mielessä, että mä kyllä annan takaisinkin. Ei silleen, mutta et onhan ollut joitain asioita semmoisia, että on ollut harmittanut. Et esimerkiksi yleisen uimarannalle, kun on kerran mennyt silloin aikoinaan, niin kun seurustelin yhden ihmisen kanssa, niin kyllä sieltä on tavalliset ihmiset huudellut, että mitä täällä tekee tuollaiset keharit ja ei tämän tarvii tulla saastuttaa vesiä. Ja ollaan niin kuin suhtauduttu tyyliin, että kehitysvammahan tarttuu ja jotain saastutetaan. Sama on ollut jäähallilla hyvin paljon ja kerran yhdessä ravintolassa multa kysyi myyjä, saako kehitysvammaiselle myydä alkoholia? Et voidaanko me nyt myydä sinulle? Yhdessä ravintolassa portsari ei päästänyt sisälle, koska ei ollut varma, voiko kehitysvammainen käydä kapakassa. Niin, ja näitä tässä on justiinsa, eli kehitysvammalla CP-vammaisilla on juuri, kun on näitä jotain pakkoliikkeitä tai sun kävely on niin kuin horjuvaa tai jotain, niin niitähän on paljon tapauksia, missä tosiaan ravintolan ovimies ei ole päästänyt sisälle, koska hän on tulkinut, että asiakas on ollut humala tilassa, päihtyneessä tilassa. Ja kysymys onkin vaan siitä, että vamma aiheuttaa. Että hänen tapansa liikkua niin, on hänen sellainen. Tapansa liikkua tai se, että hän puhuu epäselvästi tai jotain muuta tällaista, niin sitten tulkitaan, että on tosiaan niin päihtynyt, että ei voi päästä anniskelupaikkaan. Eli on myös... Ei kaupassa koiria, näkö vammaisilla on jossakin tapauksissa joku ravintola kieltäytynyt ottamasta opaskoiraa. Senhän laki sanoo, että se pitää tehdä. Eikä laissa myöskään sanota, että mitään vammaisia ei saa päästä ravintoloihin sisälle. Ei siellä myöskään mitään sellaista kyllä sanota. Mutta, eli paljon on ihan myös tietämättömyyttä. Kyllähän on pitkälti sitä, mutta kyllähän tietysti välillä aina kaikki miettii, että ajatteleeko ne, että tämä tarttuu, tämä meidän vamma jotenkin, että ihmiset karttaa tai pelkää tai ei osaa kohdata. Et jotenkin sellainen, että meistä suljettaisiin pois se vamma ja otettaisiin Pirjo Pirjona ja Sirpa Sirpana vastaan tuolla, missä me sitten liikinä liikummekaan ja mitä me teemmekään, että ei takerrutta siihen, että onko keppiä vai onko rollaattoria, onko pyörätuolia, onko aistivammaa tai jotain muuta. No tuntuuko teistä sitten, että teitä halutaan kuunnella ja teitä kohdella niin kuin ihmisinä? No mä oon kohdannut kyllä paljon myös sitä, että mua niin kuin kuunnellaan ja kohdellaan ihmisinä, mutta se mikä niin kuin mua ärsyttää suunnattomasti on niin kuin, että pelätään kysyä joitain asioita, pelätään puhua joistain asioista mulle, koska mekin kehitysvammaisetkin ajattelee ja tuntee aivan samalla tavalla kuin muutkin ihmiset. Toinen loukkaantuu toisesta asiasta herkemmin kuin toinen, mutta mä oon aina ollut sitä mieltä, että kyllä multa kysyy voi, se on sit, mun ei ole pakko vastata, jos en mä haluu. Se on eri asia, saako vastausta sitten. Et kyllä meille voi puhua, ei me mennä rikki niin kuin posliinilasi. Mm. Mutta siinäkin täytyy olla varovainen, kerron yhden varoittava esimerkiksi yhden ystävättärestä, että hän liikkuu myöskin pyörätuolilla, hän kelaa itse itseänsä. Hän ylitti meidän Hämeenkatua ja joku ystävällinen henkilö auttoi häntä ja otti tuolta takaa sarvista kiinni sillä seurauksella, että he molemmat kaatuivat keskellä Hämeenkatua. Jos ihminen haluaa auttaa, niin hän ystävällisesti kysyy, että voinko auttaa,
sen jälkeen, jos vastaus on, että ei kiitos, niin se on sitten sillä, että kiitos hei. Tai sen jälkeen, jos sanotaan, että kyllä, niin sen jälkeen hän jää selvästi kuuntelemaan, että mitä minä pyydän, tai kuka hyvänsä meistä hänen tekevän. Aivan. Että joka näkövammainen pelästyy, jos hänen takaa yhtäkkiä. Itsekin voisi kuvitella, että jos te olette jossakin pimeässä tai silmät kiinni ja yhtäkkiä joku tarraa teihin kiinni. Kaikki ihmiset pelästyy sitä. Niin saatika sitten näkövammainen keskellä Hämeenkatua tai missä hyvänsä jalkakäytävällä kävelee, joku tarraa yhtäkkiä kiinni, että voiko sua auttaa. Niin siis oikea lähestymistapa on niin kuin tosi, tosi tärkeä. Ja kohteliaasti voi kysyä, että voiko auttaa. Ja yhtä kohteliaasti kuuluu meidänkin. Meitäkin on kaikenlaisia, niin kuin kaikkia muitakin ihmisiä, niin on, kuuluu, meidänkin kuuluu yhtä kohtelijasti vastata, että ei kiitos. Tai sitten tosiaan, jos pitää, niin sitten me kerromme selvästi, että kuinka voi auttaa. No niin, tästä sitten aletaan lopettelemaan tätä keskustelua ja tässä nyt tuli enemmän tätä tunnepuolta esille, niin mennään seuraavaksi keskustelemaan työasioista. Seuraavaksi tarkastellaan, millaisia työmahdollisuuksia kehitysvammaisilla on Suomessa. Vuotias Sakari Lehto on onnekas, koska hän saa töistään palkkaa. Hänet palkattiin Tampere-taloon noin 10 euron tuntipalkalla jo 5 vuotta sitten. Millainen fiilis sulla on yleensä, kun sä tulet aamulla töihin? Se riippuu, miten hän nukkuu. Niin, että jos on nukkunut huonosti, niin väsyttääkö sulla sitten? Väsyttää. Oot sä nyt yöllä nukkunut huonosti vai hyvin? Hyvin. Mm. Eli nyt on hyvä työpäivä tulossa. Niin. Mitenkä sitten, kun sulla tulee täältä palkkaa ja sitten sä saat työeläkettä, niin miten hyvin sulla sit riittää rahat kaikkiin laskujen maksamiseen? Hyvin. Jääks ylimääräistä huvitteluun? Aika vähän. Joo. Toivoisit sä, että sitä olisi yhtään enempää? Mä oon toivonut, että saisi tehdä enemmän töitä. Miks et sä sit saa tehdä niitä? No siinä tulee toi Kela. Tuntuuko susta ikinä, että sua kohdellaan eri lailla sen takia, että sulla on kehitysvamma? Ei oikein enää. Silloin alkuvuosina kyllä, mutta ei enää. Niin. Millaista se sitten alkuvuosina oli? Ei kukaan oikein uskaltanut tulla puhuja. Niin. Mutta nyt? Nyt. Työtoiminnasta yleensä, jos niin kuin ei olla palkkatöissä niin kuin sä nyt oot, niin mun käsittääkseni saa 5 euroa päivässä. 5 euroa, mutta se on 5 euroa saa, mutta se pitäisi olla 10 euroa. Pitäisi olla se suunnilleen 10 niin. euroa päivässä, mutta se ei silti, mun mielestä se ei kuulosta kauhean suurelta rahalta. Ei, se on aika pieni. Kaikki valittaa sitä, että se jää miinukseksi. Aivan. Ruokakin maksaa 6 euroa. Niin. Useimmat kehitysvammaiset työskentelevät avotyötoiminnassa. Sosiaalihuolto välittää heille työpaikan yksityiseltä puolelta. Palkkaa työstä ei saa. Sen sijaan kehitysvammaiselle maksetaan 5-12 euron suuruinen työosuusraha hyvitykseksi päivän töistä. Avotyötoiminnassa kehitysvammaiset tekevät siis samoja töitä kuin valtaväestö, mutta noin euron tuntipalkalla. 5 euroa päivän työstä puhtaana käteen. Onko tämä reilua? No ei se, minun mielestä ei kuulosta yhtään oikeudenmukaiselta, että sen takia olen sitä mieltä, että työstä kuuluisi saada palkkaa. Ja se on varmasti se haaste, eli se työhön valmennuksen puute ja tämän palvelurakenteen ikään kuin heikkous siinä kohtaa. Eli työnantajia, niin heillä toki varmasti on joitakin kysymyksiä ja epäilyksiä ja niin kuin tiedon puutetta, mutta pääasiassa työnantajien asenne työllistää kehitysvammainen ihminen on ihan positiivinen ja he suhtautuvat myönteisesti, mutta heilläkään ei ole tietoa eikä sitä oikeastaan, että mistä sitä tietoa saisi, niin se ehkä puuttuu. No ovena on nyt sitä tarvii jatkoa. Onko sulla erilainen asema kuin muilla? Ei oikein. Kaikki kehitysvammaiset ihmiset on yhtä arvoisia kuin ihan normaalit ihmiset.
Oikeastaan mitään muuta haasteita ei ole kuin se, että antaa hiukan enemmän aikaa. Eli sen olen huomannut näiden 5 vuoden aikana, että kaikki ihmiset oppivat kaikki asiat. Toisilla vaan menee pidempi aika niiden oppimiseen kuin toisilla. Työkyvyttömyyseläkkeen voi laittaa lepäämään 2 vuodeksi. Sinä aikana eläkettä ei saa, mutta tienata voi ilman tulorajaa. Mutta kun se minimiaika eläkkeen lepäämiseen laittamiseen on 2 vuotta. Eli nyt pitäisi sitten katsoa se, että tänä päivänä, että onkohan 1,5 vuoden kuluttua vielä, niin kuin, pystyykö hän tekemään niin paljon töitä ja onko meillä tarjota 1,5 vuoden kuluttua niin paljon töitä, että hän pystyisi elämään omaa elämäänsä. Omalla työllä kehitysvammainen ei pääse rikastumaan, vaikka töistä saisi normaalia palkkaa. Kuukaudessa ei saa tienata 700 euroa enempää. Muuten menettää työkyvyttömyyseläkkeen, joka on lähes kaikkien kehitysvammaisten perusturva. Siksi Sakari Lehto ei saa tulevaisuudessakaan tehdä niin paljon töitä kuin hän haluaisi. Siis tällä hetkellä Suomessa on 300-400 henkilöä, niin, kuka on palkkatöissä, niin, ja kaikki muut voi olla avotöissä. Aivan. Että se on aika pieni määrä. Joo. Sähän oot sitten osa harvinaista joukkoa. Niin on. Siinä Sakari Lehto oli onnellisesti palkkatyössä. Sä olet, Pia, myös työssä. Olet ollut avotyössä muun muassa kierrätyskeskuksella ja nyt tällä hetkellä teet dokumentteja Eläväkuvakeskuksessa. Oletko tyytyväinen tämänhetkiseen työpaikkaasi? Erittäin tyytyväinen. Tämä on ollut tämä media-ala, niin kuin, se on ollut mulla ihan pienestä asti niin kuin unelmana kanssa. Toinen unelmista. Ja kyllä niin kuin mä oon nyt niin kuin, tää on selkeästi, mä olen horoskoopilta niin härkä, ja härkäähän luonnehditaan taiteelliseksi persoonaksi, ja siinä mielessä olen itselleni oikeassa alassa ja taikka työssä, ja tykkään ihan olla tekisin enemmänkin kuin vaan saan olla vaan 2 päivää viikossa. Mä oon niin kuin joskus sanonut, että mä olisin vaikka 7 päivää viikossa, kunhan mä saisin tehdä median parissa töitä. Että voisin olla vaikka 7 päivää viikossa, mutta sen tietysti ei käy. Et kehitysvammaisten kohdalla kotikuntahan on se, joka määrittelee, kuinka monta työpäivää sä saat viikossa tehdä. Ja se on siitä kiinni, mitä kenenkin kunta maksaa. Mulla on sen verran hienosti, että mun kotikuntani on hyvin varakas kunta ja he on ihan alusta asti maksanut mulle 5 päivää viikossa. Ja olen tällä hetkellä myös yhtenä päivänä viikossa olen niin kuin toisessa paikassa avotöissä, semmoisessa Ulvilassa, semmoisessa etapissa. Ja 2 päivää viikossa sitten olen tuolla Harjavallas työkeskuksessa niin sanotusti päivätoiminta tai työtoiminta työnä, että nämä palkkahaarukat, mitä vaihtelee, niin kun on työhön valmennuskeskus, sitten on päivätoimintakeskus ja on näitä eri alaisuudessa olevia, niin ne palkat vaihtelee aivan huimasti. Et esimerkiksi päivätoimintakeskuksessa on 1-4 euroon palkat. Tai per siis, päivä. Niin, per päivä. Se ei ole edes palkka, se on työosuusraha, mutta meitä johdatetaan harhaan sillä, että henkilökunta siellä puhuu meille työstä, työpäivästä ja palkasta, mitä ne ei kylläkään ole. Et työpäivä se kyllä on ja työtä sä todellakin teet, mutta palkkaa sä et saa, ja naurettavinta siinä on vielä se, että sä maksat kuukaudessa itse ruokasi. No, ootko sä itse saanut valita nämä kaikki sun työpaikat, mitä sulla nyt tässä on, että sä käyt niin monessa paikassa viikon aikana? Avotyöpaikat. Niin. Kyllä.
Joo. Se on ainakin edistystä sinänsä, ettei pakoteta sentään, että menet tuonne nyt. Joo, no tämä etappi tuli kyllä työhönvalmennuskeskuksen kautta tuli mulle, mutta kuitenkin he oli katsonut sen mukaisesti mulle avotyöpaikan, että mitkä on niin kuin mun vahvuuteni ja mistä mä pidän. Ja mun toiveitani kuunneltiin. Ja tämä Satakunnan elämänkuvakeskus oli sikäli, että on tuntenut sitä niitä henkilöitä sieltä jo pidemmän aikaa ja ollut yhteistyössä ihan harraste- ja vapaa-ajaltani. Ja sitten vaan yksi kaksi kysyin toiminnanjohtajalta, että olisiko mahdollista päästä tänne töihin. Ja se sanoi, että no ei mitään, koska voit aloittaa. Ja sit siinä sitten avotyöohjaajalleni juttelin ja järjestettiin asiat niin, että pääsin sitten sinne. Sirpa, mitä tämmöinen avotyönohjaaja ihan käytännössä tekee? Pirjo osaa tähän. Pirjo osaa tähän vastata paremmin. Avotyönohjaaja tuo hankkii henkilölle työpaikan, auttaa, tukee, ihan ohjaa tässä työtoiminnassa. Mä en osaa nyt paljon kauheasti sanoa, mitä kaikkea siihen toimintaan heidän työkuvaa kuuluu, mutta se mikä on mulle näkyy, niin he on yhteydessä sekä mun että mun avotyöpaikkani kanssa. Ja mun avotyöohjaajani on mun kanssani tehnyt mun avotyöpaikan kanssa työsopimukset ja auttanut, tukenut, opastanut ja on myös keskustellut ihan mun omista asioista mun kanssa ja on ollut niin kuin hyvin, mun mielestä hyvin semmoinen valveutunut ja äärettömän positiivinen kannustaja. Ja hän on henkilö, kenelle voi, jos kokee väärin kohtelua tai mitä vaan ongelmaa tai murhetta, niin hänellä on aina voinut mennä kertoa ja voi kertoa. Ja hän on sanonut, että kyllä sitten jos ongelmia ilmenee työpaikalla, niin hän tulee ja ne ratkotaan yhdessä. Toi on tosi ihanaa, että sulla on tämmöinen avotyöohjaaja, jolle uskaltaa ja pystyy puhumaan, ja hän on tietoinen niin kuin vastuustaan ja työkuvastaan, mutta onko se aina ihan selvää esimerkiksi palkkatyössä, jos kehitysvammaista kohdellaan siellä työpaikalla väärin tai annetaan työtehtäviä, jotka on ihan kohtuuttomia, niin kenen vastuulla se on, että jos se työ muuttuu ihan niin kuin kohtuuttomaksi tai siellä tulee kiusaamista? No, siis mun mielestäni sehän pitäisi olla niin, että jokaisella, kun on niin hienosti ja ihanasti, että kehitysvammaiset pääsee myös ihan oikeaan palkkatyöhön, mutta heilläkin pitäisi olla mahdollisuus siihen, että heillä on joku tukihenkilö siellä, joka sitten takaa sen, että kaikki menee ja sujuu hyvin. Että tuo on äärettömän... Mun mielestä äärettömän epäinhimillistä pistää ihminen siinä mielessä palkkatöihin ilman mitään taustatukea. Se on hienoa, että pääsee. Totta kai ilman muuta kaikki kehitysvammaiset palkkatöihin, mutta tukihenkilönä, sillä niillä on tukihenkilö tai joku työohjaaja siellä. Koska on paikkoja, missä on työkaverit on äärettömän ihania ja missä on pomot ja kaikki on niin kuin fiksuja ja on niin kuin kohdellaan kunnolla, mutta valitettavan paljon on myös huonoja paikkoja. No Sakari tuossa äsken vakuuttelevansa tyytyväinen työhönsä, että hänellä jäi ihan hyvin rahaakin kuulemaan sitten vielä laskujen maksamisen jälkeenkin. Ja hän sanoi, että hän sai 10 euroa tunnilta, että hän oli ihan palkkatyössä. Niin miten kaikkia näitä eri työpaikkoja oikein, miten se palkka määräytyy, että jos Sakari saa ton verran, joku toinen saa 5 euroa päivältä, niin mikä logiikka tässä oikein on? Ei mikään logiikka mun mielestä. Siis ensinnäkin, no tätä Sakarin taustaa en tiedä, että onko hän avotöissä vai palkattuna ihan normaalisti, että onko hänelle eläkehyllyllä vai saako hän eläkettä. Että hänen taustastaan en tiedä, mutta eläkkeen lisäksi kehitysvammaisella työntekijällä on oikeus tienata 12 euroa päivässä.
ja 620 euroa kuukautta kohden ilman, että siitä vähennetään eläkkeestä. On myös mahdollisuus pistää eläke tosiaan, niin kuin kuultiin, 8 vuodeksi minimissään hyllylle, mutta se on sitten maksimissaan 5 vuodeksi. Mutta se on äärettömän riski. Ei voi laittaa. Mutta se on äärettömän riskialtista juuri näistä syistä, että entä sitten jos sai... se työ ei sujukaan tai että se työ loppuu tai, niin. tai työpaikka tekee jotain työpaikkamuutoksia, niin mitäs sen jälkeen? Niin, koska se eläke on sen 2 vuotta sitten hyllyllä niin tai näin. Oli niin tai näin, niin se eläke on sen 2 vuotta hyllyllä. Ja sit sä oot täysin rahattomana. Et siinä mielessä se on äärettömän riskialtis. Et mun mielestä sitä minimiaikaa pitäisi ehdottomasti lyhentää. Ja muutenkin koko lainsäädäntöä tässä niin kun muokata tätä, että on mahdollisuus mennä töihin ja tehdä erilaisia töitä ja osapäivätyötä. Kaikki eivät kykene vammansa tai sairautensa vuoksi tekemään 8 tuntia joka päivä, vaikka haluaisikin. Että, siis yleinen lainsäädäntö, että se turvaa tämän, että sä voit olla jossain työkokeilussa, jos todetaan, että se ei onnistu, niin sä saat sen eläkkeestä takaisin, koska joku perustoimeentulohan pitää kaikilla ihmisillä olla, että me pystymme maksamaan asuntomme ja ruokamme ja muut perustarpeet, että kyllä tämä on iso lainsäädännöllinen kysymys myöskin tämä, että mitä tehdään ja kuinka pääsee töihin ja eläkkeitä myönnetään morella eli momentilla ja se on sekasta. Mullakin on paljon ystäviä ja kavereita, kaikilla on vähän eri momentilla myönnetty ja jotkut saa sitten ansaita enemmän ja jotkut saa olla vähän pisemmän aikaa, jotkut lyhyemmän aikaa, jotkut vähemmän aikaa, että se on aika viidakkoa, että jos lainsäädäntökin olisi yksinkertaisempaa, helpompaa, niin silloin myöskin työpaikkoja ehkä avautuisi enemmän, koska ja jos ei ole mitään tukea, niin silloin työnantajatkin ei niin tavallaan herkästi, että jos viivalla on 2 henkilöä, niin sanotusti normihenkilö ja vammainen henkilö hakemassa samaa työpaikkaa, niin kyllä sen aika hyvin voi päätellä, että mihin siinä päädytään. Mutta se, että jos ei ole mitään tukea tai tietoa tai on ennakkoluuloja, koska ennakkoluulot on ne aika isot asiat, mitkä on tässä työmarkkinoilla se iso kysymys. Joo, että onhan niin kuin paljon mäkin olen kohdannut tällaiseen, kun teen tätä media-alalla töitä, niin olen kohdannut tällaiseen, että jotkut niin kuin mieltää, että he tulevat niin kuin tarjoamaan omaa apuaan. Että esimerkiksi täällä kierrätyskeskuksessa, jossa mä olin töissä, niin kuin mainittiin tuossa, niin lopetin siellä käymisen ihan siitä syystä, että mulla tultiin kysymään siellä tauolla, että hei, osaatko keittää kahvia vai pitääkö minun tulla auttamaan? Ja siis kun mä viikkasin siellä vaatteita, olin jo viikannut ison pinon vaatteita, mitkä olivat menossa kierrätykseen. Olin niitä viikannut siinä ja multa tullaan kysymään, että niin, ootko koskaan itsenäisesti viikannut, että mun täytyy nyt kyllä tarkistaa nämä vaatteet. Ja hän pemotti ne kaikki siihen leväkseen. Se oli semmoista niin kuin työpaikkakiusaamista. Et hän selkeästi tiesi, että mä niin kuin selviydyn niistä hommista ja ei mitään. Hän oli niin kuin... No sitten hän sanoi, että hän lähtee nyt tässä asioille, että sä jäät vahti. Että sä jäät tähän nyt sitten, että jos asiakkaita tulee ostamaan. Mä osaan antaa rahasta takaisin. Et mä en osaa niin kuin näitä rahajuttuja. Että en mä mielellään jää yksi. Eihän täällä ole pakko olla töissä ollenkaan. Sitten mä sanoin, että no sen kun menet asioille, mä lyön lapun luukulle siksi aikaa, että minä en kassaan koske, kun en sitä osaa niin kuin huolehtiikkaa siitä. Että mä en osaa, niin kuin, että jos joku maksaa isommalla rahalla, niin mä en tiedä, miten mä käytän edes koko kassaa. Eli selvästikään, kun tehdään näitä työsopimuksia ja etsitään työpaikkoja vammaisille, niin sitten ne työtehtävätkin ei välttämättä ole ihan selvillä siinä alussa ja saattaa muuttua. Et mä esimerkiksi olin viime viikolla kuuntelemassa Meitse ry:n yhdessä seminaarissa, kun yksi mies, kehitysvammainen mies kertoi, että kun hän meni työelämään, niin oli yksi työtehtävä, jota hän teki 9 tunnin työpäivä ja vähitellen työtunnit väheni 6 tuntia päivässä ja samalla kuitenkin työtehtävien määrä 10-kertaistui. Että yhtäkkiä alkoi tulla tällaisia lisäodotuksia ja vaatimuksia, että tee sä nyt tää, tee näin, ja uupu sitten siinä työssään. Niin onko niin, että yhä nyky-Suomessa niin
kehitysvammaisia pidetään jopa orjatyön kaltaisena halpatyövoimana joissain työpaikoissa. Kyllä. Valitettavasti kyllä. Et, niin kuin hyväksi käytetään heidän niin kuin ahkeruuttaan ja avuliaisuuttaan. No eikö se kerro, jos palkkaan eurosta 12 euroa, 12 euroa on maksimi, niin kyllä sekin jotain kertoo tästä. 12 euroa on maksimi, mutta niin. Mä en tiedä tällä hetkellä Suomesta yhtäkään, joka saisi 10 euroa enempää. Niin, niin mutta et se jo kuvastaa sitä, että ei puhuta oikeasta työntekijästä, eikä puhuta oikeasta työstä, eikä puhuta oikeasta palkasta. Et niinku harvalla meistä on niinku esimerkiksi työpaikalla, kun on työpaikkakokouksia ja kaikkia. Harvalla esimerkiksi on niinku sanavaltaa niissä kokouksissa. He on määrätty olemaan paikalla, mutta he pitää olla hiljaa ja tyytyä siihen, mitä toiset sanoo ja päättää. Heillä ei ole heidän mielipideitään ja ajatuksia ei kuunnella siellä. Eli tasa-arvo työpaikalla ei toteudu? Ei todellakaan. Ihan sitten konkreettisella tasolla, niin tiedätkö sä riittävästi, että sä pärjäät sun elämässä? No, ainahan sitä nyt tietysti lisää toivois, mutta en mä nyt ihan nälkääkään kyllä näe. No okei. No mitä sitten työssäkäyminen sulle merkitsee? Totta kai sä saat siitä rahaa ja media-ala ilmeisesti on sun intohimo myös, mutta mitä kaikkea muuta se sulle merkitsee? Se merkitsee mulle sitä, että mä saan olla kuka tahansa muu. Se on mulle hyvin tärkeää siitäkin mielestä, että jos en mä olisi töissä, niin mä istuisin kotona yksin neljä seinä sisällä, pyörittelisin peukaloi, tylsistyisin. Se, että mä saan olla elämässä mukana, kun mä saan käydä töissä. Niin, sä oot yhteiskunnan tasavertainen jäsen, niin kuin kaikki muutkin. Kyllä työ on vaan... Kysy keltä tavalliselta ihmiseltä, mikä on jäämässä eläkkeelle, niin se on heidän elämänsä suurempia kriisejä. Mm. He ovat saaneet tehdä työtä monta kymmentä vuotta. Saati sitten YT-syksynä ihmiset, jotka saavat potkuja. Joo, niin. Mm. Mutta heillä on kuitenkin se etuoikeus ollut, että kyllä se on se, mitä kaikki vammaisuuteen katsomatta niin haluaisivat, että olisi mahdollisuus työelämään. Silti edelleen. Tosi paljon kehitysvammaisia jää työelämän ulkopuolelle. Onko sinulla Sirpa mitään ideaa, miten tätä työllisyyttä voitaisiin lähteä parantamaan? Mihin nyt pitäisi ensimmäiseksi puuttua? Mun mielestä ensimmäiseksi pitäisi puuttua siihen, että kellekään 16-vuotiaalle ei anneta eläkepapereita. Meillä on oppivelvollisuus, ikä loppuu 16-vuotiaana. Sen jälkeen ei kukaan velvoita sinua menemään mihinkään, sä saat eläkepaperit. Ja se ei todellakaan, ei kukaan, mä en usko, että kukaan vanhempi haluaa niin kuin oikeasti kuvitella, että minun lapseni jää 16-vuotiaana eläkkeelle. Että kaikkia soveltavia mahdollisuuksia on mahdollista niin jo koulussa, päiväkodissa ja työelämässä tehdä. Apuvälineitä, Kela korvaa paljon erityisapuvälineitä, mitä tarvitaan työssä. Lukulaitteita, nousevia pöytiä, laskevia pöytiä. Tällaista, niin kaikilla erilaisilla tukitoimilla kyllä pystytään löytämään ja opiskelupaikka. Nuorelle ei ketään 16-vuotiaita voi pistää eläkkeelle. Mites? Koska voihan se kuvitella, että sen jälkeen, jos sä oot peruskoulun käynyt, niin kyllä sulla varmaan sitten on aika vaikea kyllä oikeasti mennä työelämälle, mennä hakemaan jotain insinöörin paikkaa sillä koulutuksella, niin ei varmasti kyllä tule. Tavalliset koulut ja opiskelu on tietenkin se ensimmäinen, mikä takaa sitä työtä. Sitten mä haluan tähän sanoa omasta, siis tiedän erittäin hyvin tarkkaan tämän, että se ei ole aina vanhemmistakin, että 16-vuotias laitetaan eläkkeelle suoraan peruskoulusta. Ei, sehän on lainsäädännössä ihan, että lakihan sen niin antaa siihen mahdollisuuden. Sitähän ei edes kysytä vanhemmilta, että haluatko vai sopiiko tämä vai... Se tulee automaattisesti, jos olet käynyt erityiskoulun ja olet 16-vuotias ja olet käynyt peruskoulun, niin sen jälkeen sä saat eläkepaperit. Kyllä suoraan peruskoulusta ja näin ollen oletetaan, että ei sun kuulu edes mennä ammattikouluun. Eikä se rohkaise nuoria menemään opiskelemaan eikä hakemaan harjoittelupaikkoja eikä miettimään oikeasti elämässä eteenpäin, jos se tietenkin on hyvä, että saa perusturvan ja elämän edellytykset, mutta ei se ole se pelkkä raha, vaan se, että sut,
sut ohjataan, laitetaan jollakin tavalla opiskelemaan, niin se on kyllä yhteiskunnan ja kaikkien vanhempien velvollisuus kaikkia mikä, vammaisia kohtaan. Mikä teidän kokemus ja käsitys on sitten niin kuin yritysten, näiden työn tarjoajien halukkuudesta palkata, ottaa töihin omaan työpaikkansa myös kehitysvammaisia? Aika nuivaa joissakin paikkakunnissa, joissa tietysti saattaa olla, että otetaan ihan niin kuin ketä tahansakin, mutta et tähän palatakseni tai siteeratakseni erästä ministeriä, poliitikkoa, että kyllähän kehitysvammaisista nyt aina on pöytiä pyyhkimään. No tästä vaan ministerille terveisiä sitten, että olikohan ihan asiallinen lausunto. Eli aikamoista asennemuutosta Suomessa vielä tarvitaan. Mutta haluan tosiaan kiittää teitä hyvästä keskustelusta tässä kohtaa. Ja ensi viikolla meidän makasiinissa pureudumme julkisuuden hallintaan. Kiitos, hei. Kiitos.